Tossa kaks äijää. Varo sieltä. Tulee tuolta. Osuin. Toi on ihan hiton lovi tai. Noi. Nice. Ai saakeli, niitä tulee saatana joka paikasta. Ei se tulee tuolta. Se tulee niin tuolta. Eti. Mene ylös, ylös. Ovi auki. Kiinni. No sinne meni full squadi. Tapoinko mä just näillä HP:llä full squadin? Eikä mene. Kato, mä luotan muuhun, mä hoidan tän kyllä. Näetsä ne? No kaikki tuolla odottamassa, että mä tuun. Viis. Niin kun näet sä tän mun aimin. Mitä? Kato, mä sanoin, että mä hoidan tää. No Vertidella nyt tuolla jossain. Nice, mä tapoin ne molemmat. Näin satona. Reloading. Enemy taken down. Taking fire, brothers. No good, brothers. Hunted down. Okei, okay, kuinka monta mä osuin just päähän noista? Siis mä tapoin just noin kaikki.
Toinen knokis. Tapaan pidarin tässä. Niin joo. Tossahan ne vetää. Vika ja... Jes, no niin. Oi, tuohon ländäs jo äijä. Oh fuck. Mä en tiedä miten mä just äsken dotkesin noin kolme äijää. Siis mä kävelin kaikkia niitä päin, se mä oon silleen... Niin näit taas. Mä näin just äsken 5 eri äijää ja kaikin niistä oli tyliaseet tai jotain. Oi! Nyt et osu, satana, ei! Homo, ei! Olai. Let's explore this way. Hostile over there. Opening from. Reloading. Pistolin salana. En mä voinut missata noin paljon. Sisälle meni yksi aija. Lovi. Sain se. Vasta friendi. Ha! Ne ei pääse tänne kun mä oon tässä oveneessa. Ne ei voi avata tuota ovea. Fuck, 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 ei!
Tein ihan hullusta mäkeä tohon kukaan tuolta takana. Mä finishaan ton kohtoi tekee ton portaali, mä menen siitä läpi ja me finishaan tänä ei. Tosta noin ja sit tosta noin tänne allas ja sit tosta noin lyödä tuota äijä turpaan joo ja Tää on vika! Näitä on vika hei. Jees, no niin. Nice. Yks knokis, ammu selkää. Knokattu. Finishasin. Se on tässä. Fuck. Jaas. Mä finishaan tää. Se tulee finishaa. No se tulee finishaa, mä ammu se. No et ehtinyt ampua sitten. Ah, mamma. Reva, nyt vittu ennen kun se frendit tulee, onko vaikee ymmärtää? Nyt sä oot silleen, missä sä oot? No niin, just voi vittu.